niin. Nyt olisi teillekin vähän asiaa. Mitäs tälle? Mä voin niin hyvin, että mä lataan myös arkipäivisin nyt sitten 10 videota. Ihan kunnollisia videoja, ei mitään 10 sekunnin klippejä, ei. Mut niinku menee niin hyvin, että voin alkaa 10 videoita. Mulla on jo 3 videoa nyt netistä tällä päivää ladattu, että vielä vähän lisää. Muutenkin on vähän ulkoasuun muuttunut tällä kanavalla. Taas laitetaan tämä kamera vaikka. Laitetaan se tuohon. Tossa on hyvä. Ei ikinä tallenneta salasanaa, niin tällä ne on nyt sitten. Tällaisia soittolistoja tänne on vähän tullut. Joo. Tännehän voisi laittaa taas lisää. Laitetaan vaikka, että pieni vaiva, suuri teko. Teille suuri teko mulle. Jos olisi näin. Semmoinen. Mutta joo. Tosiaan 10 video joka päivä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä tähän.